Justiin. Joo. Kun mä olin pikku poika, äiti osti mulle koneen. Niin saman tien se aukas mulle uudet tiet onnen. Iskä sano, älä vietä aikaa liikaa netissä. Mut mun intohimoni on ollut aina pelissä. Se oli runeskape, joka minun sydämeni vei. Kunnes tajusin, et vovikin on ihan okei. Äiti sano, pidä mielessä sun koulukaveritkin. Mutta mieluummin mä surfan nettisivuja pitkin. Jos sä luulit voimas alkaa meille päätä alkoa, niin sun pitää todistaa, että sä osaat pelata. Happo Hotel Bobby Rune, niistä mä aion räpätä. Ja mun virtuaalipipeli on 5 metriä. Mä kasvoin isommaksi, niin mä ostin PS:n. Ja sin samalla mä opin rakastamaan CS. Siinä meni rahat konekin, kun vähän varretin. Mutta aivan sama, minä uuden koneen varastin. Ja jos sä vil välttämättä haluut tulla tähän mun oma pelimaailmaan, niin mikäpä mua estää tuota delete nappulaa painaa. Killer Masa 69 terroristi ja 64. Me hakata sun paskarunen ukkos, jonka jälkeen huudat apuaan, kun sä olet johtosotkussa. Jos sä luulit voivas alkaa meille päätä aukoa, niin sun pitää todistaa, että sä osaat pelata. Happo Hotel Bobby Rune, niist mä aion räpätä. Ja mun virtuaalipipeli on 5 metriä. Killer Massa 69 ja teurastaja 64. Tulee valottaa vielä maailman ja sä olet meidän tiellä. Ihan sama miten paljon kehität sun pelitaitojasi, me hakataan sut silti ja sun on paskas satsi.